Mikä vitu ongelma sulla on, saatana? Lentokentältä asti ja sä vittu mulle oot jotain vitu homoläppää. Niin. Ei. Mitä sä edes teet vittu täällä? Mitä sä edes teet täällä? Vittu, täällä on 10 julkista. Vittu, mikä julkis sä oot, saatana? Mä oon vittu Neva Hurt susta oikeesti. Oikeesti tiedä, kuka vittu se on. Ja sit toivottavasti noilla meikeillä nyt pääsee ainakin vittu Jallun kanteelle. Niin, mut mä ymmärsinkin, että tänne saarelle lähteekin vittu 7 julkikset, saatana, aika vittu, mitkä vittu nobody. Kukaan. Mieluummin mä oon homo, kun homo ja julkis, kun vittu nainen ja vittu hetero ja vittu tavis.